Kiitos sinulle, vanhempi, joka olet ollut mukana tekemässä kodin koulun yhteistyöt, sitä yhteistä työtä, jota me vanhempain yhdistyksessä teemme. Vanhempain liitto haluaa todella muistuttaa koko Suomea siitä upeasta työstä, jota te olette tehneet. Te olette muuttaneet kouluarkea yhteisöllisemmäksi, sellaiseksi, jossa käytävällä kaikuu lapsen ilo ja riemu, jossa kodit tukevat opettajien opetustyötä, ja jossa koulut tukevat sitä kasvatustyötä, jota me vanhemmat teemme. Kiitos sinulle. Kymmenet ja kymmenet vanhempainyhdistykset kautta Suomen ovat myös syntyneet kuluneen lukuvuoden aikana. Olemme toimineet aktiivisesti eri puolilla Suomea. Kiitos myös osallistumisesta useisiin aluetilaisuuksiin ympäri Suomen. Kiitos niistä kohtaamisista. Kun tuleva syksy koittaa, koittaa myös arjen asiat. Moni vanhempi tänä päivänä pohtii omaa jaksamistaan, työ- ja perheelämän yhteensovittamista, päihdekysymyksiä, lasten terveyteen liittyviä asioita. Tehdään tätä työtä yhdessä. Jaetaan huolet ja jaetaan ilot. Se on vanhempain toiminnan ydintä. Eikä vain omalle lapselle, vaan kaikille mukuloille. Me pidämme kaikkien lasten puolta. Lämmin kiitos myös niille kymmenille kymmenille rohkeille vanhemmille, ja vanhempainyhdistyksille kautta maan, jotka ovat järjestäneet homekoululakkoja kuluneen lukuvuoden aikana. liitto antoi lakkoohjeet, joilla on ollut valitettavan paljon käyttöä eri puolilla Suomea. Pitäkäämme huoli siitä, kun syyslukukausi alkaa ja uusi lukuvuosi on edessämme, että yksikään lapsi, opettaja, lastentarhan täti tai setä ei mätäne homekoulussa koska tulevaisuus ei voi rakentua sairaille kouluille. Se on huono huominen. Kiitos siitä ilosta ja riemusta, jota olemme saaneet yhdessä elää ja jota täältä vanhempainliitosta liitosta tuemme joka päivä. Me teemme työtä täällä, jotta sinulla ja sinun yhdistyksessäsi olisi kaikki hyvin ja tarvittava tukitaustalla. Energiajuomat myös pohdituttavat tulevana syksynä. Teemme kaikkemme, että me yhdessä keräisimme kansalaisaloitteen vaatimat 50 000 allekirjoittajaa sen puolesta, että energiajuomien myyntiä rajoitetaan alle 15-vuotiailta. Me teemme sen, koska niin täytyy tehdä. Me emme halua nähdä, että lapsiemme ja nuoriemme arki on energiajuomien ja panimoteollisuuden hanskassa. Ei. Me tämän päivän vanhemmat ymmärrämme, että meillä on vastuu ei vain omista lapsistamme, vaan kaikista lapsista. Ja se 105 vuotta, joka vanhempainliiton historiaa on tässä maassa, se tulee olemaan myös tulevaisuudessa vahvaa. Ja me vaikutamme, me teemme, me toimimme. Myös tulevissa kuntavaaleissa jokaisen vanhemman on tärkeää äänestää, toimia, vaikuttaa. Kiitos sinulle! Lämmin kiitos siitä upeasta työstä, jota olet tehnyt. Kaikille meidän 1400 upealle vanhempainyhdistykselle kouluissa, päiväkodeissa, myös toisella asteella. Tehdään tästä maasta, yhteiskunnasta ja arjesta juuri sellaista, jossa lapsen ilo ja riemu näkyy, jossa vanhemmuus kantaa ja jossa arki on hyvä.